Oikea reuna. Vasen. Oikea reuna. Joo, ja puhalletaan niistä ohi. Joo. Suoraan vaan. Ohi. Ei kyllä siu. Aivan huippu. Pitääkö mun hiljaa? Se yrittää varmaan meitä ohi. Oikea reuna. Olisi vähän himma, että tuolla katselee. Oikea reuna. Reuna. Hyvä. Taitava siinä. Suoraan. Ravi. Hyvä. Oikea reuna. Hyvä. Oikea reuna. Särmää. Suora ohi vaan. Suora. Hyvä. Mutta niin kun näit, vaikka tää oli hirveän kiinnostunut, niin silti se joukko oli koko ajan kiukunut. Joo. Suora vaan. Hyvä. Mennäänkö me nyt Joo, mihin? Vasen. Odotetaan. Odotetaan hetki. Odota. Joo. Mennään vaan. Ja vasen. Mennään. Odota. Oikea reuna. Joo, sieltä. Hyvä. Täällä tulee vesilätäköitä, niin koitan vähän, ettei Väistä, vesi joo. suoraan. Niin. Joo. Taitaa aika hyvin itekin niitä Joo, varmaan. kato, kaskutaan vaan ihan täysin. Joo. Ne ohi vaan. Ohi. Oikea reuna. Oikea ohi. Oikea ohi. Mene vaan. Ohi. Hyvä. Mene vaan. Käykää kääntymässä. Ai miten? Ai. Joo, se sanoi näille koirille. Okei. Mäkin ajattelin. Tuolla tulee häiriökoira. Mä sekä elätäkäs tossa. Joo. Ei se sitten, jos on jos Joo. tarvii, niin anna mennä vaan. Juu. Vasen laita. Ohi vaan. Ohi vaan. Suora ohi. Ohi vaan. Hyvä. Ohi vaan. Mennä vaan. Mennä vaan. Mennä. Hyvä. Se jäi johonkin kaupunkiin. Joo. Joo. Vasen. Sitten kato, hei mennään heti tuosta noin sitten oikein. Joo. Oikee. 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 Mene vaan. Mene vaan suora. Vasen. Kuinka näillä näin hyvä kunto on, vaikka nyt on vasta syyskuussa? No, mä oon kyllä juoksuttanut meidän koiria ainakin niin kuin, ja käyty uimassa ja sillain niin kuin, Joo. ei vetolenkkejä. Ja ollaan mennyt päästä sitten aamulla aikaisin tai illalla myöhään, ollaan muutamia kertoja valjakollakin. Joo.
suoraan, sitten se taas vetää täysin. Mennään kuule tuossa nyt, niin tuossa. Joo. Vasen. Vasen. Jarruta vaan päälle. Mennään suoraan. Suoraan vaan. Suoraan. Hyvä. Vieläkö suoraan? Oikein. Hyvä. Tää onkin tosi hyvä tää kärry tätä. Ajaa, joo. Vahva. Mennään vaan. Jatketaan vielä suoraan. Suoraan vaan. Oikein vaan, suoraan. Hyvin menee. Sitten katsotaan jostain vaan. Hei toi, yrittääkö tuo kaksi? Jäämä se teki lennä. No niin, suoraan. Suoraan. Jekki vaan. Mennä vaan. Koitakaa päästäänkö tuo. Joo, vasen. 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 Mennä vaan. Mennä vaan, hop hop. Hyvä. Tää oli vaikea paikka. Hyvä, suoraan. Sulla on hyvä hoito. Sellainen tuntuma, kun olet mennyt vähän matkaa, niin koitat tehdä täyskäännön. Joo. Aika on susta sopiva. Joo. Hyvä, sitten vasen. Vasen. Vasen käänny. Käänny. Vasen. Hyvä. Taitava tyttö. Hieno homma. Mennä vaan. Mennä vaan. Joo, mennä. Hyvä homma. Suoraanko? Joo. Suoraan. Vasen. Vasen. Vasen suoraan. Vasen. Vasen. Hyvä. Hienoa. Vasen suoraan. Vasen. Vasen. Ei. Suoraan vaan. Se haukkas vaan onneksi. Se meni kyky eteenpäin. Me arvattiin, että näin tulee käymään, kun täällä on lätä. Se on koiralle mun mielestä ihan normaali reaktio, että Joo. tekee. Eikö totta? Ja mä oon vielä niinku... Kotona tulee paljon ajettua sieltä höröllerona jo, että... Joo, näin. Käydä vasen kielä. Vasen. Mene vaan. Mennä vaan. Meidän pari. Mennä. Hop hop. Mennä vaan. Hop hop. Näetkö yhtään niin paljonko tuolla korkeammalla? Tuliko tuolla johonkin? Ei nyt ainakaan vielä ole se linja. Nää. En kyllä näe. Koitappa tehdä täyskäännön. Joo. Pitääkö sä nyt tehdä vasemman kautta? Ihan missä haluaa. Joo, oikein. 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 Ei ole koskaan kokeiltu tällaista, mutta en tiedä miksi mä lähdin kokeilemaan. Joo. Oikein. Oikein. Mennä vaan. Oikein, mennä vaan. Hop hop. Hyvä. Taitava. Hienosti meni. Mennä vaan. Suora vaan. Oikein. Oikein. Mennään suoraan. Mennä. Kuuma onko? Mennä. Hyvä. Mennä. Suoraan. Kato, kun meidän pitäisi saada kasvokkain. Hop. Suoraan.
Oikein, reuna. Reuna. Liäkkii. Ja Suora. Mennään vaan. Nyt se tulee. Joo. Oikein reuna. Oikein. Suoraan vaan. Hyvä. Taitava, mennään. Mennään, on hyvä. Joo, komennan vaan. Suoraan, mennään vaan. Hop, hop. Suoraan on hyvä. Sarve on hyvä. Hyvä. Hienoa. Mennään tonne. Joo. Vase. Hyvä. Leki. Suoraan vaan. Hyvä. Onko sulla paljon koiria? 4. Okei. Se on ihan hyvä määrä. Joo. Se lainakoiri tarvii kisoja. Niin. Ja yksi on nyt sairaana, että tuli sen tilalle sitten, että se oli mun koira. Joo, kyllä. Nää vaan suoraan. Kohta ei puhekuljekkotella itse. Potkuttelee. No, sullahan on mennyt hyvin. Vai onko samaa mieltä? Oh, joo. Joo. Paino huomaa kanssa sillain, että kun mä mennään tulee kevyemmällä reenattua itseni. Joo. Suoraan vaan. Suoraan. Hieno homma. Meidän pitäisi tuonne mennä, nousta tuosta ylös. Joo. Tiedätkö mitä mä tarkoitan? Pätkää. Joo, tuonne. Joo, vase. Vase. Hyvä. Mennä. Ja tästä oikein tonne. Joo, joo. Joo. Tää on aika innostava paikka koirille. Hienoa. Tää on tosi raskas. Hyvä. Mennään. Haluatko, että mä tuun pois? Seis. Tuomakunta kestää 7. Vieki, suoraan. No niin, mennään suoraan. Suoraan. Hyvä. Hyvä. Mäen päällä. Joo. Käänny vähän tonne oikein siellä päällä. Hyvä. Mennään. Mennään vaan. Hyvä. Oikea reuna. Oikea reuna. Hyvä, seis. Seis. Odota. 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 Joo. Oikein. Oikein liian varaisin. Tässä vaan jo. Oikein. Mä en saa liikkua tätä. Oikein. Mä tuun pois. Oikein. Hyvä. Mennään vaan, hieno homma. Hyvä. Oikein. Hyvä. Hienoa. Mennään ohi suoraan. Viekki, oikein suoraan. Oikein. Hyvä. Mene vaan. Suoraan. Pysäytä vaan. Ja seis. Seis. Alkaa paikalla olla. Älä puhu niille mitään, jos ei ole pakko. Älä mene niin. Mäkin muka huohota, vaikka mä kävelin ton mäen. Katsotaan mitä tapahtuu. Tiedätkö, että sulla on aivan mahtava koira? Mä ajattelin, että enkö mä tänään näe ketään, jota mä voin sanoa, että on vallottava, mutta siinä on aivan mahtava.
katsella sieltä. Mä laitoin tähän, että tuo sininen koira, kato, kun siinä alkupätkällä, niin sehän katteli taaksensa, kun ne tuli sieltä. Silti sillä oli liina ihan kirjaa. Se vaan halusi ehkä varmistaa, kun tuli takaa, ettei nyt päälle ihan tule. Mutta loistavia koiria, aivan ihan. Särmästä tulee muotovalio, jos se saa tänään tuloksen. Jaha, täytyy toivoa. Että Toivotaan. tässä ei tapahdu mitään Niin, ihmeellistä. joo. Nyt lähdetään. No niin, mennään. Taitavaa. Oikealle kohdalle. Oikein. Joo. Ja vasen. Vasen. Mennään vaan. Kun ollaan menty vähän matkaa, niin koitapa pyytää niitä pysähtymään. Pitääkö sun käyttää jarrua? Joo. Niin mä saan antaa siitä Joo. vielä pitää. Ei tuotu johtaja, niin tuossa paikalla ollut varmaan, olisiko ollut kerran nykättää nää. Mä oon tehnyt siitä yhden pisteen. Vain yhden. Teki mieli kyllä antaa täyden. Niin. Ja siinä me ollaan tehty usein niin, että mä oon ollut siellä edessä sitten, jos on harjoiteltu tätä, niin Joo. että se on sille ollut vielä vähän vaikea. Ja sitten kun se oli usein niin kuin pienessä valjakossa, niin siinä kun se on tuossa kakkosparissa, niin se pysyy hyvin. Sei, sei, sei. Sä et jarruttanut ollenkaan. En juuri, niin. Et paljon mitään. En. Joo. Just. Hyvä. Sitten me. Ja tosta tonne vasemmalle. Joo. Mennään. Tää on selvästi juttu. Ja ei nyt mitään sattuu erikoista. Ja mehän tultiin jo niitä vastakkain siellä. Ja kaikki on selvä. Tiedätkö sä, sun kannattaa tuoda toi koira SM-kokeeseen Kittilään. Joo. Oikeesti. Se on niin loistava. Kato, siellä vielä ratkaisee, jos on yksinäinen johtaja. Joo. Mennään vaan. Vaan vasen laita. Oho. Joo, mennään vähän sekin. No niin, hyvä. Mitkä viimeinen? Niin, en mä tiedä. Kysy Mikeltä, se tulee vielä sieltä. Ei varmaan viimeinen valjakko, mutta siis niin. Nyt mitä niin joo, taisi olla se ruokatauko. Näitä kuulemista asiaa. Joo. Niin me tehdään nyt. Kimmaako vähän katsotaan, oliko tuo. Onko tuo puolella vai tuo? Ai mikä? Tuosta niin.
Sitä mä en tiedä. Oikein, mennä vaan. Mennään. Hyvä. Joo, oikein reuna. Hop. Mennään. Näetkö, kun johtaja puhaltaa ohi? Ei mitään tuolla. Sininen vähän katso. Mennään. Viimeiset vielä jaksaa. Sä sitten kohtelet nätisti noita koiria. Kiitos. Tosi hieno. Tää on hyvä esimerkki siitä, että ei koiralle tarvitse huutaa, se kyllä kuulee. Se on kyllä niin hyvä kuulla. Anteeksi. Ei. Siinä on kakkala ja kukaan. Ajattelin, että se on yksin tuolla, se välittänyt nyt. Suora vaan. Suora. Pysäytänkö? Hyvä. Oliko sulla tästä jotakin kysymistä? Mä kysyn tuolla katsoin. Että risteykset, toimintaristeykset. Mä otin 1 pisteen, vaikka se aika varma siellä olikin. Tuohan ei näkynyt kertaakaan millään lailla. Täyskäännös meni nappiin. Ura, ei mitään, ne meni sinne, mikä sä käskit nyt mennä. Pysähtyminen. Justiin. Ajoneuvosta ne ei välittänyt mitään, valjakosta ei. Että tuo sun johtaja ei ole yhtään altis häiriöllä. Tuo sininen, sekään ei ole taas vähän, mutta tosi vähän. Ja työskentelyhalukkuus. Mä otin tuolta 1 pisteen, kato mä sanon sulle, että se pitää 2 tahtia huilia ja sitten se taas antaa mennä. Paikallaolo. Tuohan oli niin kuin ajatus siinä istuvaa ja näin, että mä sanon niin, että sulla on tuossa niin. Kiitos kun toit.